Tervepä tervetuloa sinne kaikille kylyksille uudessa Fitbit-jaksossa. Täällä ei ole mitenkään sen ihmeellisempää tapahtunut. Niin mä olin viime jaksossa näyttää, että mä olin tehnyt kuorryn päälle, koska kuorry suuressa teistä varmaan tietää, miten se tehdään ja muutenkin. Se on vähän kaivannut näitä asioita, niin sillä on ihan hitosti resursseja. Kuten näette ihan tonneittain. Niin, sitten mulla kävi sillä tavalla, että odottakaa. Kun mä aukasin mun arkun. Oho, se on melkein täynnä. Ja näette varmaan, mitä mulla on täällä. Kyllä. Teemme varastohuoneen. Se on tämmönen tynnyreillä, koska tynnyreillä tehdään. Mä katsoin, että mä voisin kokeilla appliet. Eikö se oli MI. Täällä. Niin tällaisia tavaroita. Tällainenkin on, mutta mä katsoin, että ne on aika kalliita. Että saatetaan ehkä jossakin vaiheessa katsoa niitä. Niin. Mulla on pääsääni, minkälainen idea on, että otetaan tuon pois. Niin, että tähän tulee, ei tuohon. Tulee Ender Chesti. Ja sitten se, en ole varma, pystyykö sitä aukasta. Otappa. No kuinka se pitäisi pystyä, niin tästä menee tommonen putki. Tommoisen pneumatic tube. Tai itse asiassa. This is getting complicated! Että mä tehdään näin. Että sitten tohon Ender Chestin filterista siltä lähtee näihin. Eli koko huoneen ympäri tyndyreillä. Niin. No, tossa lähtee joku. Joo. Niin tällä koko huoneen ympäri. Jos otetaan, mitä ihme paljon tossa on, niin sä tossa saat ehkä nähdäkin, jos te olette oikein huomavaisia. No, liked Xyderite-blokkeja. Näyttää aika siistiltä. Ja hyvä puoli on niissä, että näitten päälle ei voi spawnata mobeja. No. Ihan sama. Niin. Nyt mä teen tähän tämmösen toisen kierroksen. Ei, en halua laittaa tynnyriä tynnyriin. How ironic! Laitamme tynnyriä tynnyriin. Tuo pitäisi se rikkoa. You must break it, son. Mä otan siihen, koska toi Lightning Rodin jutska näkyy tossa. Ja kattokaapas, mä oon tehnyt mulle Quantum-kypärän. Muuta panssareita en tehnyt. Mä ajattelin, että voisin yrittää tehdä tässä jaksossa noin pöksyt. Tai kengät. Mä mietin, että pöksyt vai kengät. Tuo voi ottaa pois, kun se vähän vähän sinne. Tuo ottaa kaikki jännää. Sitten tähänkin vielä tommonen. Mä sitten varmaan ne piilotan tuonne. Mut jos saman tienkin vähän. Koska nämä tynnyrit ottaa tavarta niinku sitä ylhäältä. Mut ne voi myös ottaa alhaalta ainoastaan yhteen stackiin asti. Se on ihan tosi fakta. Toivon pitää tuosta pois. Niin. Täällä on jo niinku kaikki noi sellaiset tavarat, mitä mulla tulee ihan erittäin paljon. En mitään sellaisia, että mitä se nyt vaikka niinku, että mulla on yksi sellainen. No, potpakatakki joku hyvä. Vaikka on yksi mining turtle, niin why the hell should I? Sellainen. Kyllä te ei pitäisi ymmärtää. Joo. Mutta mulla on myös toinenkin asia tälle jaksolle. Niittäin. Mikä se näistä oli? Mä en muista. Oliko se näitten yhdistelmä? Mä en oikeesti muista, kumpi se näistä oli. Mutta joo, on se toi backpacker. Eikä mä tarvitse noin kaksella.
En halua tietää, miten cobblestonin teen. Toi tehdään noin ja toi tehdään noin. Nimittäin mulla on kaksi laitetta. Tano. Yksi. Jota. Niin, jota mä... Vähän tämmönen on monimutkaiset. Benchmarking! Achievement. Paras achievementti ikinä. Luo kraftauspöytä. Joo, pelkkä se tehtiin jotenkin näin. Joo, yksi craft packet marker. Sitten... tällainen. Mä katson, että mitä nämä kaksi tekikään, mä en muista. Tämä markeri. Eli tämä on, että olisi ollut niitä, ja sitten tämä on. Ah, okei, okay, eli en mä tarvitsekaan tuota. No, joo. Tuli pantettua kummatkin. Rannat rikkonen kestää kauan, vaikka ne on tehnyt cobblestoneista. Stamper. Joo, mä tulisin tuossa merkistä. Niin tuo. Tämä voin laittaa tonne varastoon. Sitten mekin et laitin tuota käyttämään. Ehkä tuo. Sitten... Diamond. Nimittäin. Missä se paperilappu on? Ennen paperilappua. Jos en huomannut vai. Niin, näitä mä haluun tehdä. Diamond shardeja. Ja näitä tehtiin just tuolla stamperilla. Miten ne tehtiin? Mä en muista sen nimeä. Mun pitäisi lata. Pitää saada ympärinsä. Millek Factorizationin esineet. Tuossa on. Joo. Olipas tossa, ei kun ei. Otetaanpa. Craft packet. Craft. No, sitten se teidän näkyy, mutta jos mä muistan oikein, niin se oli... timanttiblokki. Sitten pitää ottaa kompressori. Mä teen vihdoinkin assembly tablein. Viime kyllä. Mä teen kaikki nämä advanced machines. Singularity compressor. Mä laitan ruutia. Ja mä lakkasin niihin mehiläisiin, mutta ne on vähän bugiintuneita silti, koska mä voin tossa on Rainmakeri. Mä voin tehdä sarjetta sillä. Mutta mä en hakkaa tätä portaalia, koska mulla on, että se kaatuu. Mä laitoin fastille tämä. Mä en yleensä pelaa tällä asetuksella. Ihan paha sen takia, että se vähän ottaisi FPS, mutta... tää on tässä Fittevi Ultimate Packissa on ärsyttävä, että kun sä luot chunkia, niin hetken päästä, tik, se jäätyy. Siinä oli yksi syy, minkä takia mä välttelin tätä Ultimate Packia. Mitä kohta uudelleenkäynnistää. Ja tässäkin on se, että se luulee, että tää on niinku semmonen aavikkoympäristö, mutta... mulla on creepy queeneja, niin ne toimii just ankarassa ympäristössä, niin ne luulee, että tämä on oikea. Tarkoitin se edes muutenkin. Niin, tossa on tommosia... powdery comb. Niin, noissa saa ruutia. You can make comb around it. Tämä saman tien tee itselläni. Pitää käynnistää tää uudestaan. Tää on niin vittumaista. Ihan kohta uudelleen käynnistämään joudun. That is so fucking annoying. Mä toivon, että ne korjataan kohta. Korjatkaa se! Kohta mä joudun käynnistämään Minecraftin uudelleen.
I fucking know. Otta nyt enemmän ruutia. Tuota portalia en ole kättä, koska Cycraftin kanssa... Noni, ottakaa mä käystän tän. Fucking Minecraft uudelleen! Ja me ollaan taas täällä... Uuden, voi vittu. Mulla ei olekaan tarpeeksi kunnopopidia. Näin! Me luomme kunnopopidia. Tommos alkamest. This is how we do it, like a boss. Ja vain kaksi redstonea. Thank you very much, and you will go there. Niin. Let's make some TNT. Itse asiassa mulla ollut tarpeeksi. Facepalm. En mä olisin tarttunut vaan. No, ainakin on varastaa. Sitten 4 obsidiania. Kappas näin, jos muistan oikein. Jep, craft packet. Niin. Sitten se tänne, niin... 18 diamond shardia. Ja mikä me noilla tehdään, on da-da-da, wait for it. Jotkut ehkä tietävätkin jo. Rat igniter. Tässä pitää semmoista rat-fireä, joka on aika siisti asia. Kyllä. Niin mä teen meille rat-furnasen. Tänne se ei mahu ainakaan. Tässä on täydellinen paikka. Perään tätä lagia. Ei ole kivaa tallentaa. Pienellä FPS:llä. Mä en siltikään tiedä mistä vitusta täällä. It's kind of fucking annoying. Niin. Ei. Niin tänne me tehdään Fratfilia, niin toi Netherbrick pitää sen elossa. Wow. Niin me tehdään Block of Ironista Dark Ironia. Otetaan täältä 3 stackia. Niin. Kompressoriin. Niitä luodaan iron blokkeja. Voila. Näin me teemme iron blokkeja. Like a boss. 21. Niin, katsokaapas mitä tapahtuu kun laitan sen tähän. Se muutti muotoaan. Block of Dark Iron. Muuta nämä kaikki. Koska nimittäin... Op. Tästä olisi voinut laajenemaan. Koska se olisi tuhunut aika paljon asioita. Sinne meni se. Joskus se voi tuhoutua. Miten 9, kun 9 raudalla tehdään tuollainen block off. Voi vittu, taas meni! Niin, sä saat yhdestä block of Dark Ironista saat... Voi vittu!
Lagi. Sinne meni. Taas sinne meni. Taas sinne meni. No, mun pitää tehdä joku parempi kerran, koska... Vittu, mä tuhon koko talon, vittu paska. Voi vittu. Se meni niin paljon. Niin, Dark Iron Ingot. Niin ja... Näillä... Teemme... Hienon asian. Miten minä kohta näytän teille? Nimittäin... Miten se tekee? Solid Glass Pain. Nyt tähän semmonen hieno facepalm. Mulla oli just 2. Noniin. Se edes tuohon tuolla. Niin. Kun mä laittaa tämän tuohon, niin katsokaa mitä tapahtuu. Onko sitä käsillä huonetta on? Koko huone valastui. Valastui. Sama asia. Joo. Tätä jakso alkaa olla vähän liiankin pitkä, ainakin mun mielestä. Niin mä tein tämän off-camissa ja sitten mä ensi jaksossa näytän teille, minkälainen tää on. Mutta te saitte sen idean. Energisesti filtteri, joka lähettää ne tänne ympärinsä ja varasin ne tänne tynnyreihin. Niin, you got the idea. Niin mä näytän sen valmiin tuloksen, koska se on paljon hienompi katseltavaa. Joo. Niin, see you in the next episode!